Moikka vaan taas kaikille ja nyt taas pelataan sitä San Andreasia. Ja joo, nyt siis pelataan tätä ja niinku mitä hemmettiä tuli lentoleppu. Mut siis niinku nyt voitais vaan niinku että joku hieno auto tai mopo, kuten siinä oli. Juma Kekka lähti karkuun. Tää on tätä. Tää on aina tätä, jos kaikki mopot menee kerralla tosta ohi ja sitten ei taas tuu yhtään mopoa. Mutta joo, eli mä en itse asiassa tässä vois nyt tässä niin niinku vois ihan sille niinku läpällä vaan tässä niinku ottaa joku auto tai mopo ja sitten niinku saada mahdollisimman monta tähteä ja sitten ajaa karkuun jollain hyvällä autolla. Ja joo ja mitä helvettiä tossa tapahtuu? Oi, Ferrari! Asiaa! Voi helvetti, nyt tuli 1 tähti perään. No, ei se mitään, se on tarkoitus. Ei siis pelkää hätäilkö luvassa ei oo siis pelkästään tämmöstä poliisia ajo karkuun, vaan niinku mä vaan kruisailen tässä, kuten aina. Ja kuten edelleen mä en jaksa vetää niitä vitun tehtäviä, kun ne on ihan perseestä oikeesti. Pitää ajaa jollain paskalla niinku, no ihan kaikki ampuu eri suunnista ja ihan perseestä. Teillekin tiedoksi, että jos otatte tän, niin ei kannata tehdä tehtäviä. No, kaikilla on oma mielipide, se on mun mielipide. Te voitte tehdä mitä haluatte, mutta mä tykkään kruisailla tässä kyllä vaan. Mutta joo, minne sitä menis? Ainakin nyt mä haluaisin jonkun hyvä auto. Ui vittu, taisi palaa, saatana. En halua kuolla, en halua. Ottakas hetki. Mä nopeasti tein yhden jutun. Joo, mä tosta noin nopeasti. Noin. Joo. Joo, mutta joo, mutta niinku näette niin oi vittu. Otetaan nyt aluksi edes joku auto. Kunhan me sitten löytää joku parempi auto, että voidaan kruisailla. Tämmöisillä limusiinilla ei voi tehdä mitään. En ite tykkää tästä limusiinista aina. Ui saakka. Siinä on, ui, se on Ferrari. Nyt näitä rupeaa tulee koko aika. Tää on tehomylly. HC vielä. Ei saakeli. Just tommosta mä tykkään tehdä. Mut tää on sit ihan vituttaa ihan. Ui saakeli, syttyy palaa. Miks kaikki mitkä autot mitkä mulla on, niin syttyy palaa. Sinä saatana huono. Perkele! Joo. Ei saatana. Nyt ihan näitä vitun kyttiä. Kaikki. No niin, siinä on pappa-auto. HC. Ei, onks toi Ferrari? No onhan se, joten älä karkaa! Kuvaaja, älä naura. Mä en nähdä videoa. Niin. Voi helvetti. Kaikki taksit kiilaa perseen. Älä naura.
jos löytyisi jostain mopoa. No siinä olisi poliisimopot. Poliisimopot on mopoja. Mä voisin crossata. Mutta mä vihaan näitä poliiseja, ne on ihan perseestä. Ihan perseestä. Ja autokin on ihan perseestä. Mut joo. Varmaan kuten tossa mä en muista missä videossa sanottiin, mutta ehkä aiotaan hankkia tää FPS. Ei ole varmoja, mutta joo, yritetään. Joo. Mä en tiedä, miksi se olisi yhtään, mistä mä puhuisin tällä. Mä voisin... Voi helvetti. Ei vi... No niin. Tuo poliisi tunkee pää... Mitä vittua? Älä nauraa! Vittu! Vitun kusipäät, saatana. Älä naura oikeesti ihan koko ajan. Oi, siinä on mopo. Voi helvetti! Ei voi olla oikeasti noin perseestä. Vittu, ampukaa sitten. Ampukaa auto ihan pois. Oi vittu! Älä mene, kun mä haluan sen saatanan mopon tosta. Oi, kato mummo. Tää on tehomylly. Tää on vittu. Oi vittu, tää on etustoppari tosta. Poliisi on jo kylkeä. Kato. Etustoppari. Me lentää naamalle. Ei vittu. Pakko törmätä koko aika. Pysä. Mennään tonne baseille, et saadaan nää poliisit. No vittu, onko joka paikkaa vittu tungettee. Hetken saa olla rauhassa, kun kaikki vittu tungetaan tuohon perseeseen kiinni. No niin, se... Vitu sönköt. Ammutte mua sit selkään. Siinä on talo. Kato uimaalta. Vittu mummo poitte koskeen. Kato poliista. Hiljainen hetki. Näin tulee aina. Voi helvetti. Aina ulos näin. No ei täällä jaksa kukaan. Mitä mulla on helvetti? 2 lähtee. Sitten on tää. Oi helvetti, tää ei niinku... Oi! Vittu ois tää mopo. Tää on niin hyvä mopo. Mitä sä naurat? Ei saakeli. No mennään sit sinne beissiin äkkiä. Vittu ois tää mopo ei seivaa tuohon niin. Se oli siinä se mopo. Mene nyt. Lataa. Niin sitten. Jos nyt ei vittu, ne on vielä oi. Joo, ja pistäkää kommentteihin sitten. Oi, täällä on päivillä. Pistäkää kommentteihin sitten, jos haluatte nähdä tätä mun ja tän kuvaajan. Kun me pelataan NR:itä. Voitte ehdottaa mitä NR:itä voitais pelaa. Meillä on... Hei kuvaa, mitäs NR:itä sulla oli?
ykkönen, nelonen, no 8 ja 9. Joo. Siis niinku tietenkin 2001, 2004 ja 2008 helvetti, ja mä 2009 ei mitään niinku vuodelta 9 ennen Kristusta tai jotain tämmöstä. Siis ihan näitä. Perus. No voi. Joo. Varmaan voitais lopetella pian. Vähän tässä vielä, jos jonkun mopo nettis, niin vähän menis kruisaille, niin toivottavasti vitsi jos se mopo on siellä, niin tää Vivi pelastuu oikeesti. Sitten tästä vitistä tulee ihan mainio. No niin tietysti. Ole please siellä mopo. Ei vittu. No eihän se tietenkään oo siellä. Ottakaas taas ihan pikku hetki, mä teen ihan niinku pikaisesti yhden nopean jutun tästä. No niin, jos te nyt haluatte nähdä niinku semmoista kunnon ajamista, niin tässä sitä sitten on. No. Mä nyt tässä vähän nyt häksin. Toivottavasti se ei haittaa teitä, että jotkut rupee kommentoimaan sinne kommentoimaan. Se ei niinku... Niin. Ei se on kyllä hauskaa. Mä käytän häksejä, mä tykkään käyttää tässä pelissä häksejä. No vaan. Mun mielestä tää ei oo niin viihdyttävä, jos tässä ei käytä häksejä. Se on mun mielipide. Joo, voitais vaikka lopetella tohon johonkin kohtaan. Mä vaikka ajan tuolta sillalta tai jostain alas. Täältä ja sitten lopetella siitä hieno 360 ja vielä kunnolla alas, mutta tähän näin. Se ois morjesta ja nähtäis taas ensi jaksossa. Morjens.